nyt olisi sitten Versusta esittelyvideota ja tosiaan täällä on vähän tällainen ikävä tuuli, mutta ei kai se haittaa mitään. Kato ensin vaikka takapenkki, niin se on aika hienon näköinen tai hieno. Oho, mitäs tuo pitää olla nuo. Tällaista mulla on lakanan tänne, että olisi vähän puhtaampi. Joo. Nyt voitais vaikka käydä ovi vähän jääs. Joo, nyt voitais vähän käydä sitten heittämässä rinkiä Mersulla. Ja tää ei oo ihan sellainen esittely, mitä muut tekee kumminkin. Nuon ja harvemmissa esittelyvideoissa kyllä niin kuin ajetaan sillä. No nyt valokatkaasi on tuon näköinen. Niin ja nyt sitten niin se on näin jäästävä koko. Tuossa takana siellä. Vähän takana siellä. Tällaista okei. Mitään. Tällaista, ei muuta. Ja tuolta vähänkö mennään vinttaa ainakin. No, tehdään pian tehdään esittelyvideota ja tää on siis kyllä aina sitten käydään yksi rinkin heittämässä sitten sen jälkeen kun miksi on tämmönen heittää ympäri? Mikään takia tää on heittää ympäri helposti. Viedään ne pois. Tällainen pieni renki käytiin heittämässä. Tosiaan ja tällaista. Joo, tällaista ja jarru paskana.
Tämän takia ei ratti käänty. Tuon takia ei ratti käänty. No, nyt ainakin käänty. Tällainen esittely. Tällaista tällainen esittelyvideo oli nyt ja hitaasti. Tällainen esittelyvideo nyt. Ja ei siinä enää autoja. Sori. Käydään pariinkin vielä ajolla ja sitten voi lopettaa, sitten ei enää viittinne. No, pakki. Menes nyt. Mene pakki. Tällaista. Nyt tästä tietysti tulee taas moni on kysellyt, koska tulee ajovideo. Taas siitä sen mä voin luvata, että siitä voi tälle kanavalle Mersulla ajoa. Kyllä tulla ja jompikalla ja konehommia ja peltoautohommia, niin voin luvata, että tulee tälle kanavalle niin sellaista videota niin aika paljon. Tietysti sitten tällaista, mutta ei mä mitä tässä pakissa on jos vaan vaihdelaatikko niin kuin jääs vai mikä siinä on.
tällainen video.